Moikka! Tänään mä päätin, että me tehdään vlogiputki. Elikkä tänään alkaa. Ja se kestää ensi viikon sunnuntaihin. Tänään aloitetaanpa, kun mä oon aloittajia YouTubettaja. Niin mä ajattelin kertoa 5 faktaa itsestäni. Aloitetaan. 1. Mä olen huono matikassa omasta mielestäni. 2. Minulla on yksi pikkusisko ja yksi pikkuveli. 3. Mä oon semmonen ihminen, että mä en osaa pitää paikkoja siistinä. Haluatteko nähdä mun huoneen? En ole yhtään siivonut tätä videota vaan. Ja 5. Mulla on hiutin. Ja se tarkoittaa, että mä teen monta kertaa päivässä näin. Menkää joka toinen sekunti. Toivottavasti ette ole joskus vaan huomannut jostakin videoista, että mulla on se. Eikä tämmönen video tänä kertaa. Ja huomenna sitten taas jatkuu vlogiputki. Moi moi!